Lue Jumalan sanaa ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta kolme, ja tämä teksti on syntilankemuskertomuksen jälkipuolisko. Kun iltapäivä viileni, he kuulivat Jumalan kävelevän puutarhassa. Silloin mies ja nainen menivät Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Herra Jumala huusi miestä ja kysyi, missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin sinun askeleesi puutarhassa. Minua pelotti, koska olen alasti ja siksi piilouduin. Herra Jumala kysyi, kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi, nainen, jonka sinä minulle annoit kumppaniksi, antoi minulle sen puun hedelmän ja minä söin. Silloin Herra Jumala sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt? Nainen vastasi, käärme minut petti ja minä söin. Herra Jumala sanoi käärmeelle, koska tämän teit olet kirottu. Toisin kuin muut eläimet, karja ja perot, sinun on madeltava vatsallasi ja syötävä maan tomua niin kauan kuin elät. Ja minä panen vihan sinun ja naisen välille ja sinun sukusi ja hänen sukunsa välille. Ihminen on iskevä sinun pääsi murskaksi ja sinä olet iskevä häntä kantapäähän. Naiselle hän sanoi, minä teen suuriksi sinun raskautesi vaivat, ja kivulla sinä olet synnyttävä lapsesi. Kuitenkin tunnet halua mieheesi, ja hän pitää sinua vallassaan. Ja miehelle hän sanoi, koska teit niin kuin vaimosi sanoi, ja söit puusta, josta minä kielsin sinua syömästä, niin olkoon maa sinun takiasi kirottu. Kovalla työllä sinun on hankittava siitä elantosi niin kauan kuin elät. Maa kasvaa sinulle orjan tappuraa ja ohdaketta, mutta sen kasveista joudut ottamaan ravintosi. Otsa hiessä sinun on hankittava leipäsi, kunnes tulet maaksi jälleen, sillä siitä sinut on otettu. Maan tomua sinä olet, maan tomuun sinä palaat. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Majamissa järjestettiin toissa vuonna eräs merkittävä taiteen myyntitapahtuma. Siellä oli esillä ilmastointiteipillä seinään teipattu banaani. Siitä maksettiin 120 000 dollaria. Vähän myöhemmin eräs performanssitaiteilija kuitenkin repäisi banaanin irti seinästä ja söi sen. Sen videoidun performanssin nimi oli Nälkäinen taiteilija. Hän ei ilmeisesti joutunut korvaamaan yli 100 000 dollaria, vaan seinään teipattiin vain uusi banaani. Tuon taideteoksen myyntisopimus oli nimittäin koskenut varsinaisesti teoksen aitoustodistusta, koska banaanithan pilaantuvat. Eli banaania oli ollut tarkoituskin vaihtaa siihen taideteokseen aina tarvittaessa. Mutta jos teippaat banaanin kiinni seinääsi ilmastointiteipillä, niin varo vain, ettei sinua aleta syyttää taideväärännyksestä. Se voisi kyllä tuplata pienen asunnon arvon. Miten ihmeessä yksi hedelmä? voi maksaa noin paljon? No on sitä maksettu kovaa hintaa toisestakin hedelmästä. Lasku paratiisin hyvän ja pahan tiedon puun hedelmästä oli vielä suurempi, ja siitä kärsitään yhä. Ihminen taisi paratiisissa luulla, että eikä nyt yhden hedelmän syömisestä voi oikeasti niin suurta laskua tulla. Mutta kun ihminen otti kielletyn hedelmän, hän irtautui Jumalan sanasta. Ja siinä meni kaikki. Synti rikkoi sisimmän yhteyden Jumalaan, yhteyden toisiin ihmisiin ja luontoon. Sellaista tuhoa ei saa paikattua banaanilla tai ilmastointiteipillä. Saarnasin neljä viikkoa sitten syntiin alkuosasta, ja sen löytää helpoiten sivulta marttihaverinen.fi kautta saarnasarjoja. Tämä äsken luettu syntilankemuskertomuksen jälkipuolisko on tämän Marjan ilmestyspäivän toisen vuosikerran teksti, ja luin siihen päälle pari yli- ja määräistä jaetta. Katsotaan tänään Kolmea näkökulmaa. Ensinnäkin aviokriisiä, toiseksi Jumalan vaikeita käskyjä ja kolmeksi, kolmanneksi synnyttämisen kipua ja kirottua maata. Sitä ei kerrota, oliko siinä kestänyt tunteja vai päiviä vai vuosia, mutta Aadamin ja Eevan kuheruskuukaudelle tuli joka tapauksessa kertakaikkisen karmea päätös. Kaiken ihanuuden ja hurman lopuksi siitä toisesta tuli esiin sellaisia järkyttäviä piirteitä, mitä ei ollut aiemmin ollut näköpiirissä. Unelmien prinssi osoittautui ken selkärangattomaksi vastuunpakoilijaksi. Ja unelmien prinsessan itse keskeinen pääsmäröinti oli johtanut perikatoon. Ihan kuin olisi tekemisissä itsensäkin suhteen eri ihmisen kanssa niin, että piti alkaa peitellä alastomuutta. Jos jopa he, jotka olivat luodut toisilleen, avautuivat niin pahan aviokriisiin, niin minkälaiset eväät sitten meillä muilla on onnistua? Raamattuun ei ole tallennettu paljon Adamin ja Eevan puhetta, mutta se vähän mitä siellä on, on kyllä mielenkiintoista. Niissä ainoissa kohdissa, missä on Aadamin sanoja, niissä molemmissa yhteyksissä mies puhuu naisesta. Ensin kun Jumala loi miehen luusta naisen ja esitteli hänet miehelle. Mies sanoi: Tämä se on. Tämä on luu minun luustani ja liha minun lihastani. Naiseksi häntä sanottakoon. Miehestä hänet on otettu. Noista sanoista puskee läpi vieläkin niin kiihkeä hurmioituminen, että siinä lienee syke ollut lähellä maksimia. Mutta sitten, kun Jumala syntiin lankemuksen jälkeen puhutteli miestä, hän sanoi piiloutuneensa Jumalalta, koska oli alasti ja häntä pelotti. Ja alkoi sitten syyttää, nainen, jonka sinä annoit minulle kumppaniksi, antoi minulle sen puun hedelmän ja minä söin. Kun mies siis puhui, hän puhui naisesta ja puhui naisesta joko täynnä intoa tai täynnä katkeruutta. Ääripäästä toiseen. Eevan sanoista on raamattuun puolestaan tallennettu sanat käärmeelle ja sitten se, kuinka hän halusi vyöryttää tekonsa käärmeen syyksi. Niiden lisäksi kertomuksen jälkeen häneltä on raamatussa kaksi sitaattia, ja ne molemmat liittyvät hänen lapsiinsa. Ensin kun Eeva synnytti Kainin, hän sanoi, että minä olen Herran avulla saanut poikalapseen. Ja sitten myöhemmin järkyttävän veljesurman jälkeen, kun hän synnytti Setin, hän sanoi, että Jumala on suonut minulle uuden jälkeläisen, Aabelin sijaan jonka Kain tappoi. No molemmat sitaatit liittyvät hebrean alkukielessä noihin lasten nimiin. Mutta Eeva ei siis sano, että me olemme Aadamin kanssa saaneet, tai Jumala on suonut meille, vaan että minä olen saanut. Jumala on suonut minulle, hän ei mainitse kertaakaan Aadamia. Vaikka toki se lupaus jälkeläisestä, se lupaus käärmeenpään murskaajasta, jonka Jumala oli antanut paratiisissa lankemuksen jälkeen, koski nimenomaan juuri naisen siementä. Mutta halusiko Eeva sydämessään sivuttaa Aadamin pakollisena pahana? Kun neitä ei niitä muita parempiakaan ollut tarjolla. Oliko naisen vaikea kunnioittaa miestään, jolla ei tosi paikassa ollut ollut selkärankaa? Tuliko hänestä sellainen vanhempi, joka yritti elää lastensa kautta ja yrittää heidän kauttaan hyvittää virheensä omissa elämänvalinnoissa? Niin tai näin. Synnin hedelmät alkoivat kypsyä ja paljastua näkyviksi. Adamista ja Eevasta tuli sekä surmaajan että surmatun vanhemmat. Ja me olemme kaikki lähtöisin tuosta samasta rikkinäisestä suvusta, jossa on kateutta ja katkeruutta, dissausta ja kunnioittamattomuutta, rakkaudettomuutta ja väkivaltaa. Olisivatkohan Adam ja Eeva pysyneet järjissään, jos olisivat tienneet sen, mitä kaikkea kärsimystä heidän valinnastaan vielä seuraisikaan heidän jälkeläistensä verisessä historiassa? Jos saa potkut töistä, joutuu lähtemään ja luovuttamaan avaimet saman tien, jotta vältetään mahdollisen lisävahingon syntyminen. Samoin Aadam ja Eeva joutuivat ulos paratiisista ilman mahdollisuutta palata, jotta he eivät olisi päässeet elämän puulle. On liikuttavaa, että kaikesta huolimatta mies ja nainen lähtivät paratiisista samaan suuntaan, eivät omille teilleen. He eivät pistäneet astioita jakoon edes niin jättimäisen kriisin keskellä, vaan tahtoivat pysyä yhdessä. Tai ainakin he tarvitsivat toisiaan. Kuitenkin tunnet halua mieheesi ja hän pitää sinua vallassaan. Uuden testamentin Efesolaiskirjeen luvussa viisi ladotaan tiukkaa tekstiä, Alistukaa toistenne tahtoon, Kristusta totellen. Vaimot, suostukaa miehenne tahtoon niin kuin Herran tahtoon. Sillä mies on vaimonsa pää, niin kuin Kristus on seurakunnan pää. Onhan hän seurakunnan oman ruumiinsa pelastaja. Niin kuin seurakunta alistuu Kristuksen tahtoon, niin myös vaimon tulee kaikessa alistua miehensä tahtoon. Miehet, rakastakaa vaimoanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi henkensä sen puolesta pyhittääkseen sen. Näin siis Efesolaiskirjeessä. Ehkä kyselet nyt, Onko raamatussa tämäkin Jumalan sana? Onko Jumala todella sanonut, että vaimon tulee suostua miehensä tahtoon niin kuin Herran tahtoon? Voiko tämä pitää paikkansa vielä 2020-luvulla, jolloin naiset ovat koulutettuja ja nousseet johtopaikoille siinä, missä miehetkin? Eikö tuo kuulosta enemmän siltä kirouksen kuin siunauksen lähteeltä? Niin sen tien päässä odottaa vain se Eppu normaalin murheellisten laulujen maan lumihanki, poliisi ja viimeinen ere. Voiko tällainen avioliittokäsitys mitenkään toimia? Voiko Jumala oikeasti vaatia tällaista minulta? Tai ehkä kyselet, että onko Jumala todella sanonut, että miehen tulee rakastaa vaimoaan niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi henkensä sen puolesta, pyhittääkseen sen. Mitä jos olen kyllä rakastanut vaimoani, mutta sitten työkaveriksi tuli sellainen täydellinen sielun kumppani ja rakastuinkin häneen, Jeesus ei vaihda rakkautensa kohdetta, vaikka sattuisi löytämään vielä täydellisemmän. Jeesus ei etsi rakkautensa kohteeksi täydellisiä ihmisiä, vaan hän rakastaa meitä epätäydellisiä ja silti, tai oikeastaan juuri siksi, hän antoi jopa henkensä pelastaakseen meidät. Minkä Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. Meitä aviomiehiä ei kutsuta jatkuvasti pakenemaan töiden tai harrastusten pariin. Pornon tai salarakkaiden tai toinen toistaan tärkeämpien ihmisten pariin. Alistamaan tai lyömään, vaan rakastamaan vaimoa niin kuin omaa ruumista, niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa, omaa ruumistaan. Ei Kristus hakannut omaa ruumistaan tai käyttänyt omaa ruumistaan kohtaa henkistä väkivaltaa. Selkärankaa saa ja pitää olla, koska sitä tarvitaan. Mutta rakkaudessa ja kunnioittamisessa on todella paljon tilaa toisen epätäydellisyyden sietämiselle. Siihen, mitä Jumala käskee, sisältyy aina myös hänen salattu viisautensa ja sen mukaisesti lopulta siunaus. Hän käskee meitä rakastamaan ja kunnioittamaan, vaikka oma sisimpämme ehkä huutaa, että ei ikinä. Hänen käskynsä rikkominen ei johda koskaan parempaan lopputulokseen. Ei paratiisissa. Ei nyt. Mies osoittakoon siis rakkautta vaimoaan kohtaan esimerkiksi siinä, että ei ole passiivinen ja syytä sitten naista, vaan ottaa ja kantaa vastuun. Ja vaimo osoittakoon kunnioitusta miestään kohtaan esimerkiksi siinä, että ei tee häntä näkymättömäksi tai naurettavaksi vaan myös puhuu tästä kunnioittavasti. Jos sinulla ei ole puolisoa, sinun tulee yhtä lailla rakastaa ja kunnioittaa toista sukupuolta edustavaa lähimmäistä, vaikka kokisit vihaa tai vastenmielisyyttä kokemustesi kautta sitä sukupuolta kohtaan. Lopeta syyttäminen, lopeta väheksyminen ja osoita arvostustasi toista sukupuolta kohtaan sanoin ja teon. Mies ei ollut kantanut perheen päälle kuuluvaa vastuuta, vaan oli tehnyt niin kuin hänen vaimonsa oli sanonut, vaikka se oli vastoin Jumalan käskyä. Miehen synnin takia Jumala kirosi maan. Ja siitä kirotusta maasta piti kovalla työllä alkaa hankkia elanto. Maan tomusta tehty Adam on nimenä äänteellisesti ja sana rakenteellisesti lähellä Adamaa, joka tarkoittaa maata. Maan lisäksi nimi Adam on lähellä myös sanaa veri. Dam. Maa ja veri. Kirottu maa ja veri, joka kirouksen poistaa. Vähän ennen kuolemaansa Jeesus rukoili Getsemanessa suuressa tuskassaan niin, että hänen hikensä vuoti maahan veripisaroiden tavoin. Sen kaiken keskellä hän suostui olemaan kuuliainen isälle, vaikka tuskaa se teki. Aadamin tähden kirottu maa, josta se ravinto täytyi ottaa, kasvoi orjan tappuraa ja ohraketta. Jeesus, tuo Jumalan lähettämä uusi Aadam, suostui ottamaan orjan tappuran päälleen, ja tuli kirotuksi ristillä, jotta me vapautuisimme kirouksesta. Noiden orjantappuroiden keskeltä tuo uusi Adam antoi ruumiinsa ja verensä ravinnoksi, elämän leiväksi koko maailmalle. Leivän talossa, Betlehemissä hän oli syntynytkin. Naisen osaksi oli syntien lankeemuksessa tullut suuret raskauden vaivat ja synnyttämisen kipu. Naisesta hän syntyi mieheksi. Jeesuksen maanpäällinen vaellus alkoi naisen raskauden vaivoista ja synnytyskivuista ja päättyi leipätyöhön. Kun raskaan työnsä lopuksi hän totesi, että se on täytetty. Jumalan ihmeellisessä pelastussuunnitelmassa oli siis sekä naissukupuolella että miessukupuolella sivuuttamaton merkityksensä. Sukupuolet ei ole tarkoitettu toisiaan vastaan, vaan toisiaan varten. Jeesus ei syntynyt vain Marjalle, vaan enkeli julisti, että tänään on teille Davidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, Hän kuoli, sovittain koko maailman synnin. Myös sinun syntisi ja maksoi sen äärettömän velan, jonka ihminen sai aikaan syömällä siitä kielletystä helmapuusta. Sen, minkä ihminen oli erottanut, Jumala yhdisti Kristuksessa. Siksi saat uskoa kaikki syntisi, myös pettämiset Katkeruudet, kunnioittamattomuuden, ylpeyden, sen kaiken mitä olet väärää toista kohtaan tehnyt. Sen kaiken saat tässä ja nyt uskoa Jeesuksen tähden anteeksi. Avaa kaikki haavasikin Jeesuksen hoidettavaksi, sillä Hänellä on valta ja voima auttaa meistä jokaista. Kasteessa sinä olet uudesti syntynyt hänen lapsekseen, ja siinä hän on ottanut myös sinut työhönsä. Jos sinua ei ole kastettu, niin ota yhteyttä johonkin pastoriin, esimerkiksi minun. Sen bananiteoksen arvo ei ollut materiaaleissa, vaan siinä, että sen oli tehnyt originelli maasta olet sinäkin tullut, ja maaksi pitää sinun jälleen tuleman. Mutta koska sinut on luonut ja lunastanut kaikki valtias Jumala, olet arvokas taideteos. Ja meillä on yhtä mittamaton arvo sukupuolesta tai asemasta riippumatta. Rukoillaan. Kiitos rakas Jumala siitä, että sinä olet hyvä. Sinun luomisesi on hyvää ja sinun käskysi ovat hyvät. Kiitos, että Jeesus on sovittanut meidän syntimme kaiken sen, missä olemme sinua vastaan rikkoneet. Auta Herra meitä aina rakastamaan ja kunnioittamaan sinua ja palvelemaan toisia ihmisiä sinun antamasi esikuvan mukaisesti. Jeesuksen nimessä. Amen.